Mulle opettajuus on elämä. Se on elämäntapa. Ja sitten toisaalta jotkut on sitä mieltä, että mitä tuo horisko tuolla vuodesta toiseen jäpättää. Kyllähän me nää tiedetään. Hei, come on. Et eihän se koulu ole aina sellaista vakavaa, vaan se voi olla semmoista huumoria ja höpsöttelyä. Ja sitten kun on sen hetki, että tehdään hulluna töitä, niin sitten tehdään töitä. Ja sen ei tarvitse olla kivaa välttämättä sen työnteon, vaan sitä työtä tehdään, jotta opitaan. Se eka syksy meni siihen, että mä joka päivä koulusta kotiin ajaessa mä puhuin siskon kanssa puhelua, että mä en jaksa joulua. Mutta nythän mä oon siis ollut 19 vuotta siellä, että kyllä mä sinne jouluun asti kestin ja sitten vähän vielä päälle. Että mä teen työtäni suurella intohimolla ja just se sellainen niin kuin ideointi, että mitäs voisi tehdä, niin sehän niin kuin jatkuu koko ajan. Mä haluan musiikin tunnilla antaa lapsille innostuksen ja kiinnostuksen sitä musiikkia kohtaan. Että se on hienoa nähdä se, että kun ollaan treenattu ja sitten koko koulu on katsomassa, värivalot ja savut pölisee ja on hyvä meininki ja suuren maailman tuntua ja sitten kun se täräytetään se biisi, niin kyllähän se aplodien jälkimainingeissa on hyvä nähdä, että lapset on iloisia ja onnellisia. Mulle on lapsesta asti oikeastaan sanottu, että susta tulisi tosi hyvä opettaja. Ja sitten mä otin se ehkä semmosena, että okei, no en varsinkaan sitten hae opettajaksi, että kun kerran noin sanotte. Mä yleensä aloitan kaikki mun oppitunnit niin, että mä kysyn, että mitä teille kuuluu? No yleensä se ehkä menee niin, että suurin osa sanoo siinä tilanteessa, että hyvää kuuluu ja ihan kivasti menee, mutta sitten tunnin jälkeen tulee, että hei Ope, että ei mulle oikeasti kuulukaan hyvää. Aika lyhyessä ajassa muuttunut se, että minkä verran tehdään töitä. Puuttuu niinku sellainen ajatus, että mun täytyy nyt tää tehdä. Vaan voi olla, en mä kerinyt, mulla oli treenit. En mä vaan tehnyt. Kaikki pitäisi saada heti valmiiksi ja mielellään valmiina pureskeltuna. Ja olisi kiva, jos joku opettaisi tämän biisinkin silleen, että mä osaan sen heti soittaa, eikä sitä tarvitse treenata ollenkaan. Joskus saa olla tylsääkin. Kyllä näitä nuoria saisi välistä pitää tylsyydenkin vallassa, että ne oppis kestämään ja sietämään asioita. Mä toivoisin, että meillä olisi niin kuin entistä selkeämmin koulussa se, että oppilaat oppii tekemään siellä töitä. Että he joutuvat todennäköisesti elämänsä aikana ehkä opettelemaan uusia taitoja tosi paljon ja opettelemaan ehkä uusia ammattejakin elämänsä varrella. Niin silloin on tosi tärkeää, että he tietää, että heistä on siihen. Ja koulun yksi tärkeimpiä tehtäviä on se, että luodaan sitä uskoa tulevaisuuteen. On mahdollisuuksia vaikuttaa, on mahdollisuuksia ratkaista ongelmia ja on toivoa. Kyllä mun tehtävä opettajana on sanoa se, että jos on ongelma, te löydätte ratkaisun. Ei mitään hätää. Ratkaisu löytyy. Mä aina korostan sitä, että sä oot tärkein. Sun hyvinvointi on kaikista tärkein. Että kaikki muut asiat on aivan toissijaisia. Et esimerkiksi se, että sulla joku koe menee vähän huonommin kuin normaalisti, niin sillä ei ole mitään väliä. Että kunhan sulla on kaikki hyvin. Ja jos joku oppilas voi tosi huonosti, eihän se oppilas silloin voi oppia mitään. Se keskittyy siihen omaan huonoon oloon. Ja sen takia se on tärkeää varmistaa, että ensin kaikilla olisi semmoinen hyvä olla, siellä turvallinen olo ja että heillä on kaikki hyvin. Tämä on supermiesten homma. Ei siinä oikeastaan sen kummempaa. Mulla on ihan hirveän tärkeä tehtävä. Että joka ikinen opettaja niin tekee tulevaisuutta joka päivä.